huomasin tuossa, että oli aika paljon munia jäänyt. Tai on tuolla jääkaapissa, niin mä ajattelin tehdä nyt sitten pannaria tänään. Etsin tuossa gluteenitonta ohjetta. Ja aika monenlaisia siinä on, mutta sitten mä ajattelinkin päätyä kyllä ihan siihen, että mä nyt sävelän itse. Laitan ne määrät omasta päästä ja ainekset. Laitoin tähän nyt sitten maitoa, vähän vettä, munia. Sitten laitoin kaurajauhoa, riisijauhoa, sokeria, vaniliinisokeria, siis vähän sokeria ja sitten suolaa ja pikkusen juoksevaa rapsiöljyä ja leivin jauhetta. Ja tosiaan niin ihan laitoin sitten omasta päästään nuo niin sanotusti nuo määrät tonne ja ainakin näin näyttää kyllä tosi hyvältä, että kohta päästään maistelemaan, niin arvelen, että tuoksun perusteella jos pystyy päätellä, niin olisi sitten kyllä hyvää. Ihanaa päivän jatkoa sulle ja jatkellaan taas. Moikka!